Tervetuloa Paulin pakeille. Tämänkertainen vieraani on Susanna Miettinen. Tervetuloa, Susanna. Kiitos. On kunnia olla tässä. Kiitos. No mistä sun henkinen kehitys alkaa? Jostakin entisistä elämistä. Koska heti tullaan niinku semmoisen asian äärelle, että mä muistan lapsuudesta. Mä meinaan juuri tätä pohtinut. Tätä, mitä sä nyt kysyt. Tässä ihan, sanotaanko, en nyt, no lähiaikoina, koska mun ensimmäiset mielikuvat lapsuudesta niin kun, tai henkisyydestä ylipäätään on semmosia, että mä muistan lapsena, että mun tietoisuus kävi aina välillä. Niitä oli joitakin kertoja. En muista kuinka monia, mutta joitakin. Mun mieli ja tietoisuus kävi jossain semmoisessa paikassa, missä mä koin, että minä olen kuin niinku yksi solu jonkun suuremman sisällä. Ja se jokin suurempi on taas sitten yksi solu jonkun vielä suuremman sisällä. Ja niin poispäin. Ja se tietoisuus niinku, mä muistan vaan sen, että se liikkui siinä mulla tavallaan sinne ylöspäin, se jatkui, että aina oli vaan isompi ja isompi, jonka pieni solu sitten aina se sitä pienempi osa oli. Ja sama juttu, se jatkui myös niin kuin tänne mun sisään, se sama kaava. Aina isompi ja isompi. Aina ollaan osa soluna jonkun isomman sisällä tavallaan. Ja mä en muista nyt sitä ikää, milloin mulla on näitä ollut. Muistan, että on ollut pienempänäkin, mutta sit kouluajoilta muistan tämmöstä. Ja tää, kun sä kysyt nyt tätä, niin nimenomaan tällaisen kokemuksen takia mä oon niinku nyt tullut siihen tulokseen, että nyt kun mä oon niinku lukenut tämmösiä asioita ja opiskellut tämmösiä asioita esimerkiksi kirjoista, ja näin poispäin, niin mä oon huomannut, että mä luen tätä samaa asiaa nyt tässä elämässä jostakin vaikka Alice Baylin kirjasta. Että hän kuvaa tavallaan tätä kaikkeutta just tämmöisen kaavan mukaisesti, niin kun mä tätä asiaa sieltä luen, niin mä oon hiffannut, että hetkinen, onkohan mä opiskellut jotakin tai kokenut tämmöistä niin kuin ennenkin, koska sehän on just tämä sama kaavio, jonka parissa mä oon ollut niin kuin jo lapsena. Tai ainakin nuorempana. No niin, sanotaan, että makrokosmos ja mikrokosmos, että joo. Se on se sama rakenne, että mikä on ylhäällä, se on alhaalla. Juuri näin. Se voi olla ikiaikaista viisautta. Joo. Ja mä muistan sen, että sit silloin niin kuin lapsena, nuorena, kun tämmöinen kokemus tuli, mä olin niin kuin aina yksin silloin, niin mun täytyi niin kuin stopata se, koska musta tuntui, että se tuntui jotenkin tosi
miten mä sanoisin? Oudolta. Tosi oudolta, kun se lähti se tietoisuus semmoisiin ajatuksiin, niin mä niinku stoppasin sen. No keskustelitko sitä kenenkään kanssa, että mitä tämmöinen tarkoittaa? En lainkaan. Miksi et keskustellut? Ei mulla ollut ketään, kenen kanssa keskustella. Ei ollut niinku semmoista, miten mä sanoisin, se oli itsestään selvyys pitää se tämmöisenä jonain omana sisäisenä kokemuksena, tosi henkilökohtaisena kokemuksena. Mulla on kyllä nykyäänkin semmoinen ajatus niin kuin aika isosti, joo. Samanmoinen ajatus ehkä vieläkin tämmöisistä mystisistä kokemuksista, henkisistä kokemuksista. Mä koen ne tosi henkilökohtaisena, semmosina. Ja ne on jotenkin semmoisena, että ne voi olla tosi erilaisia kaikilla ja hyvin, hyvin henkilökohtaisia. Onhan siis, niistä on huikea kuulla sitten, että niistä on ihana keskustella ja jakaa niitä kokemuksia, mutta kyllä ne hyvin usein niin kuin tulee pidettyä omana tietona. No nyt sulla on mahdollisuus jakaa. Niin, kyllä. Niinpä. No miten sun taival on jatkunut siitä, kun sä huomasit, että sä ajattelet, että tässä ollaan osa isompaa kokonaisuutta. Mä en ole kasvanut niin kuin millään tavalla henkisessä perheessä esimerkiksi. Ihan täysin ateistisessa perheessä. Ja mä luulen, että mä oon nyt ymmärtänyt itse asiassa, kun mä oon sanonut sitä joillekin tutuille ja ystäville ennenkin, kun mä oon kuvannut sitä, että mä oon ateistisesta perheestä, niin mun mielestä se ateistisuus on sinne kyllä. Mä oon ihan vastikään vasta ymmärtänyt sen. Mun mielestä se on sinne mun perheeseen, mun vanhempiin siis tullut sen takia, että heidän on ollut vaikea niin kuin samastua tämmöiseen Jumala-ajatukseen, sellaisena kuin sitä on meille opetettu esimerkiksi uskonnon piirissä. Niin siellä ei ole ollut sen kaltaiseen ajatukseen uskomusta. Ja siksi on ehkä sitten ollut tämmöinen tosi niin kuin ateistinen näkemys elämästä, mutta että Ei niin kuin minkäänlaista henkistä, kirkollista ole ollut niin kuin lähelläkään lapsuudessa, nuoruudessa. Että koulussa oli tosi mielenkiintoista opiskella toki uskontoja, historiaa ja kaikki tämän tyyppinen. No, Egyptiin liittyvät asiat, kaikki tämmöinen nyt, mitä siellä on niin kuin joskus silloin aikanaan käyty läpi. Mutta jollain tavalla se on ollut henkistä kumminkin. Tai ainahan se elämä on ihan sama, millä tavalla me ollaan näiden asioiden kanssa niin kuin tekemisissä, niin se on ollut kumminkin kaikki esimerkiksi matkaa tähän, koska jos mä ajattelen, että mä oon viettänyt merellä kaikki kesät, koko lapsuuteni purjeveneessä. Et mun vanhemmat tuli kovia purjehtimaan. Ja aina sinä päivänä, kun koulu loppui, toukokuun vikapäivä, me lähdettiin merelle ja me tultiin elokuun puolesvälis takaisin, kun koulut alkoi. Niin nyt jos ajattelee sen merkitystä, että mä oon ollut siellä suolavedessä lillumassa avomerellä, jossa sulle ei ole minkäänlaista horisontti on näkymissä, mutta maata ei ole näkyvissä niin kuin missään. Tiedätkö? No tiedät, mitä mä tarkoitan. Että semmoisessa niin kuin ympäristössä mä oon esimerkiksi kaikki lapsuuteni kesät viettänyt. Ja sitten jos ei kesä ollut, niin sitten harrastusten parissa. Mulla on ollut hyvin semmoinen, hyvin rajattu lapsuus ja nuoruus. Hyvin koulunkäynti. Taitoluisteluharrastus, balettitanssi, jatstanssi, pianonsoitto Oulunkylän popjatsmusiikkikonservatoriossa, kympin oppilas koulussa tyyppisesti ja sitten kesät siellä merellä. Et se on ollut niinku tämän tyyppinen, mutta joku juttu siinäkin on ollut, että miksi se on just näin mennyt. No me ollaan nyt Susanna Rajatiedon kirjastossa. Missä vaiheessa rupesit lukemaan henkisiä kirjoja?
2010 tai jotain vastaavaa mä oon jonkun tämän tyyppisen kirjan avannut ekaa kertaa. Mutta kirjoja mä sitten oon taas harjoitellut lukemaan. Elikkä tosta kun sä kysyt ton, niin sä menit suoraan niinku sinne purjeveneeseen, jossa mä olin kaikki kesät. Arvaa mitä mä tein siellä. Luit kirjoja? Mä luin kirjoja koko kesän siellä. Minkälaisia kirjoja sä luit? Mitä tahansa, mitä isä oli divarista ostanut. Iskä toi aina ison pahvilaatikollisen, siis oikeasti ison, niin, joka oli täynnä kirjoja. Ja ne mukana lähettiin sitten sinne reissuun. No, kun hän oli ateisti, niin siinä ei tän ollut paljon henkisiä kirjoja mukana. Ei. Ei siellä ollut. Ei siellä ollut. Sinänsä semmosia ei, mutta että mä luulen, että se on auttanut nyt sit tässä lukemishalukkuudessa, mikä nyt on, niin kuin nyt ei todettiin, kun mä tulin tänne tilaan, niin tämähän on ihan paratiisi tää teidän kirjasto. Että ihmisten pitäisi tietää tästä teidän paikasta enemmän. Täällä on siis kirjoja, mitä voi tulla täältä lainaamaan. Tää on ihan huikea paikka. Meillä niin kuin, tämä on myös sellainen, meille kaikille varmaan kertyy samat kirjat niin kuin aiheesta kiinnostuneille, niin samat kirjat kirjahyllyyn, mutta et ne olisi täällä lainattavissa oikeasti. Tämä on ihan huikea. Muistatko, mitkä oli sun ensimmäiset henkiset kirjat? En muista. Muistatko, mitä aiheita ne käsitteli? Muistanko mä sitäkään? En mä muista sitäkään. No muistatko sen, että mitä sä oot viime aikoina ostanut? Sen mä sentään muistan. Ne on ollut varmaan jotakin Alice Bailyn kirjoja taas lisää. Mut nyt en muista, että minkä niistä olen viimeksi tilannut. En muista nyt kyllä. No miten sun henkinen kehitys on siitä jatkunut, kun sä tajusit, että niin ylhäällä kuin alhaallakin? Se on jatkunut töitä tehden, koska siellä sitä tapahtui tietenkin myöskin sitä henkistä kehitystä, kuten joka paikassa, mutta niin kuin sanotaan näin, että ei ollut mukana meditointia, ei ollut henkisiä harjoitteita ja tämän tyyppistä mukana. Ihan semmoista perus. Perheen äidin elämää. Mulla on 3 lasta ja he on kyllä aikuisia. Aikuisia kaikki jo, mutta että työntekoa ja äitinä olemista ja tämän tyyppistä. Mutta että näin kun jälkikäteen miettii, niin mulla on esimerkiksi identtiset kaksospojat. Kuinka mä oon siinä päässyt, he kun syntyi 2000 vuonna. Niin päässyt niin kuin tutustumaan siihen, että kuinka itse asiassa meidän tietoisuus onkin niin kuin sama asia. Ja varsinkin identtisillä kaksosilla. Et kuinka he jakaa sen saman tietoisuuden. Et se on tullut tällainen niin kuin elämän kokemuksen kautta siihen saakka, kun mä sit ihan niin kuin löysin sen, että ja tietoisesti lähdin niin kuin harjoittamaan sitä enemmän just meditoimalla ja tämän tyyppisillä asioilla. Niin ensimmäinen tämmöinen henkinen, miten mä sanoisin, tietoisuuden laajentumisen kokemus aikuisella iällä, sitten sen lapsuuden jälkeen, niin tapahtui vasta hetkinen. 2000-luvun alussa lapset oli syntynyt jo kaikki. Ja se tapahtui niin, että tämäkin on siinä hassua, kun mä just kerroin mun perheestä, johon mä oon syntynyt, mutta että mun äiti oli ostanut mulle lahjakortin jouluksi, lahjaksi, reikihoitoon. Ja siihen kuului reikihoito ja intialainen päänahan hieronta siihen lahjakorttiin. Ja mä menin siihen hoitoon tietämättä mistään mitään. Mä en tiennyt, mihin mä oon menossa.
Ja mun äiti tuskin ties kunnolla, mitä hän on ostanut. Ja mua harmittaa, kun mä en muista, kuka tämä nainen oli, mutta tämä oli joku nainen, joka tämän hoidon mulle teki. Mä en edes muista sitä, olisiko ollut Vantaa tai jotakin tämän tyyppiä, mutta mä en ole varma. Omakotitalossa hän otti vastaan, että nyt jos hän katsoo tätä, niin terveisiä. Koska mä muistan sen aina, kun mä menin sinne hänen kotiinsa ja hän teki sen hoidon, niin siinä mä sain sen hoidon aikana. Hän oli täällä mun kruunuchakran päällä, sitä energisoi. Tiesitkö sä silloin, että kyseessä on kruunuchakra? En mä tiennyt ollenkaan. Ja jälkikäteen ymmärrän, että hän energisoi sitä. Ja sit mä näin näyn. Tai se tietoisuus laajeni. Ja mä näin semmoisen asian, joka liittyy mun omaan isään, joka on nyt niinku tapahtunutkin jo. Se asia on niinku tullut ikään kuin toteen käynyt jo, että se on jo niinku tapahtunut. Mä ymmärsin siinä, kun mä näin sen, että hetkinen, että nyt mä näin jotain, että mitä tässä niinku tapahtui. Ja kun se hoito loppui, niin mä kysyin tältä hoitajalta sitten, että tiedätkö, että mitäköhän mulle tapahtui äsken? Että osaatko selittää, koska mä tiedän, että mä en nukkunut, mä en ollut valveilla kai ihan vai olinko, mutta että mä näin tämmöisen jutun koskien mun omaa isää. Voitko kertoa katsojille, mitä sä näit? En mä halua kertoa. No, joka tapauksessa, mitä tämä hoitaja vastasi sun kysymykseen? No hän vastasi, koska hän siis tietenkin tiesi, että mä tiedän, mihin mä oon tullut. Koska mähän tulin niinku reikihoitoon, niin hän totta kai oletti, että mä oon jotenkin tietoinen näistä asioista. Niin hän vastasi mulle, että no sulla on kuule sit niin paikat auki. Sulla on kruunu auki. Mä ajattelin vielä itseksi, että mistä kruunusta se puhuu ja mitä ihmettä. Mä en ymmärtänyt ollenkaan, niin kuin, mitä hän tarkoittaa. Ja hän kertoi sen näin, että sulla on kruunuchakra varmaan niin auki. Ja että kyllähän oli sen niin huomaavinaankin tuossa jo, kun hän tätä hoitoa teki. Ja sitten hän teki sen intialaisen päänahahieronnan vielä siihen perään. Ja mä lähdin kyllä niin pöllämystyneenä sieltä, että se oli tosi, tosi iso kokemus mulle. Siis mä jotenkin, mun maailmankuva sillä tavalla muuttui, että mä olin siihen saakka elänyt. Kaikki ne lapsuuden ne tapahtumat, ne oli jäänyt sit kauan sitten jo taakse. Et nyt mä oon vasta muistanut ne aikuisempana, että hetkinen, mähän muuten silloin näin kyllä tämmösiä. Tai mulla oli silloin jo tämmösiä kokemuksia, mutta mä olin siis todella pöllämystynyt. Mä muistan sen ajomatkan kotiin siitä, kun mä lähdin ajamaan. Kauanko se kesti sulotella sitä kokemusta? No kyllä se sinne jäi pitemmäksi aikaa ajatuksiin, että mitäköhän tässä mahto tapahtui. Jälleen kerran mulla ei ollut ketään, keneltä mä olisin voinut kysyä. Et jollekin mä kerroin, jollekin työkaverille mä kerroin tästä kokemuksesta, mutta ei hänkään osannut sanoa, mutta mä kerroin siitä. Sit mä kyllä kerroin siitä niin kuin jollekin, mutta en muista kenelle. Mutta sitten mä muistan sen, että siitä sitten mä olin jossakin, koska mä oon niin kuin entinen tapahtumatuottaja, niin mä olin jossakin sen alan yrityksessä silloin töissä, kun tämä tapahtui. Sitten mä vaihoin työpaikkaa, niin siellä seuraavassa tämän alan yrityksessä, jonne mä siirryin sitten töihin, niin sielläpä olikin mulla työkaverina ihminen, joka oli tekemisissä tämmöisten asioiden kanssa. Ja mä kiinnostuin ihan valtavasti ja hän ohjasi mut oleen yhteydessä selvänäkijään ja tämän tyyppisiin asioihin. Ja sitten näistä puhuttiin siellä työpaikalla hänen kanssaan. Ja jotenkin niinku siitä silloin se aukesi niinku siinä työpaikassa. Ja
Sitten jossain vaiheessa mä ohjauduin Pranic Healing-kurssille. Mun eräs ystävä neuvo mua kovan stressin, työstressin keskellä tekemään kaksoissydän meditaation. Ja tehtyäni sen ensimmäistä kertaa, niin se oli niin vaikuttava kokemus. Tietoisuus laajeni siinä sen meditaation aikana aivan heti jonnekin ja se teki suuren vaikutuksen muhun ja kysyin häneltä, että mikä juttu tämä on ja mistä tämä meditaatio on peräisin ja ohjauduin sitten Pranic Healing -kurssille ja sitä kautta sitten taas eteenpäin ja nyt kerrotko katselijoille, mikä on kaksoissydän meditaatio? Kaksoissydän meditaatio on Master Choa Koksuin meille kanavoima erityinen meditaatio. Hän on siis nimenomaan tämän Pranic Healingin kehittäjä tavallaan, tai ei hän ole sitä kehittänyt, vaan se on tullut hänelle niin kuin kanavoituna tietona nämä kirjat ynnä muut silloin hänen elinaikanaan. Niin tämä meditaatio on myöskin niin kuin sieltä hänen opettajansa kautta hänelle tullut kanavoituna ja se perustuu niin kuin siihen, että kaksoissydän, eli meidän tämä fyysinen sydänkeskus ja sitten tämä meidän korkeampi sydänkeskus, joka liittyy taas ykseyteen ja meidän kruunuchakraan. Näiden kahden yhdistäminen on siinä kaksoissydän meditaatiossa. Niiden tavallaan yhdistäminen yhdeksi samaksi hermoverkoksi, jos mä voin. Nämä on nyt mun omia sanoja ja mä en tiedä kuvaileeko mä tätä edes oikein, mutta näin se on niin kuin mulle näyttäytynyt. Löytyykö YouTubesta siihen ohje? Tai? Joo, kyllä, kyllä löytyy. Et sieltä löytyy englanninkielisenä sitä ja sit sitä tehdään siellä meidän Valo tulee Pohjolasta -ryhmässä. Siellä Kristiina Haltia vetää sitä meille säännöllisiin väliajoin, niin kuin kerran kuussa vähintään. Ja sitä vedetään nimenomaan sen takia, kun se on niin kuin itse todettu hyväksi ja vaikuttavaksi ja turvalliseksi ja niin kuin sellaiseksi meditaatioksi, joka on ainakin minulla ollut tämän henkisen kehityksen perusta. Mä oon joskus siellä mun YouTube-kanavallakin sanonut, että jollain muulla se voi olla joku muu juttu, mutta että mä voin vaan jakaa niin kuin tavallaan niitä juttuja, millä on ollut mulle iso merkitys. Et silloin on ollut tosi iso merkitys ja se kulkee, se meditaatio on mun mukana edelleen, että mä teen vieläkin sitä siis melkein päivittäin. Että se saa koko ajan uusia merkityksiä. Se on valtavan suuri meditaatio mun mielestä. Ja ei varmaan kaikilla, mutta mun mielestä meillä on niin kuin jokaisella semmoinen oma. Jokaisella on oma, mikä kenellekin on sopiva. Sanoit Susan, että Valo tulee Pohjolasta. Kerrotko katselijoille, mitä se tarkoittaa? Sen kun tietäs. Mitä se tarkoittaa? Sitten olisi aikamoinen, jos tietäisi, mitä se tarkoittaa. Ihan konkreettisesti oikeasti. Siitä on omia ajatuksia ja, miten mä sanoisin, arvailuja meillä voi olla siitä jotenkin. Mutta mä luulen, että me tässä matkan varrella tullaan näkemään, mitä se tarkoittaa varsinaisesti, jos nyt siitä puhutaan, että mitä se tarkoittaa. Sinällään tämä tämmöinen kunnon tämmöinen ajatus ja jopa niin kuin joku tämän kaltainen profetiakin joskus annettu, mutta taas meidän kohdalla, mitä se Valo tulee Pohjolasta tarkoittaa, niin se on taas nyt sitten meillä tämä meidän yhteinen Facebook-ryhmä ja meidän yhteinen yhteisö,
joka on nyt vastikään sitten laajentunut myös vapausfestien kanssa toimimaan yhdessä ja henkiset ryhmät on tullut mukaan Janne Laakson kanssa. Ja meillä on tämmöinen niin kuin yhteisö, johon kaikki on tervetulleita mukaan. Meillä on kaikilla halu ja toive luoda tästä maailmasta vähän parempi paikka elää ja tästä maasta vähän parempi maa elää. Ja me ollaan Susanna Rajatiedon yhteistyön kirjastossa, niin valo tulee Pohjolasta, niin voisiko kuvitella, että mekin yhdytään siihen valoon? Totta kai. Ihan ehdottomasti. Se on kaikille. Ja valo löytää sen tavan tehdä se oikein. Mun täytyy nyt varmaan sanoa, kun oltiin Tampereella vapausfesteillä lainausmerkeissä julkistamassa tämä meidän yhteistyökuvio ja alku jollekin, mitä me ollaan nyt yhdessä tekemässä, niin siellä niin kuin tuli sellainen vertauskuva ja sellainen ajatus tästä yhteen tulemisesta, että se tapahtuu niin kuin valossa ja rakkaudessa. Ja kun me puhutaan paljon rakkaudesta ja siitä, että hyväksytään toisemme ja tullaan yhteen hei ja ollaan kaikki kavereita ja tuetaan toisiamme ja näin poispäin. Et ei rajata ketään just esimerkiksi ulkopuolelle asioista. Niin siellä niin kuin siinä meidän puheessa mä sanoin niin kuin jotenkin niin, että se ei olekaan käytännössä ihan niin helppoa. Koska jos Paulilla on oma maapläntti, jota Pauli viljelee, ja mä tuun sitten siihen Paulin maapläntille sanoon, että hei, mä haluun tästä osan, niin Pauli ei välttämättä voi sanoa, että tuu vaan mukaan, koska Paulilla on oma, hänen täytyy elättää itsensä ja oma perheensä ja näin poispäin, niin se ei meekään ihan näin. Ja silloin saattaa käydä niin, että Pauli sanoo, että hei, älä tuu mun tontille, koska oikeasti mun elämä on kiinni tässä maapläntissä. Ja siis tämähän on ihan luonnollista. Tämähän, näin se just menee. Niin tässä, jos ajatellaan toisinpäin, niin joo. Pauli on kutsunut sinut Paulin pakeille, että tänne on tervetuloa. Just näin. No kun tämä on se juttu. Ja me löydetään yhdessä se oikea tapa. Ja jotenkin se on mun mielestä osa tätä valo tulee Pohjolasta. Me löydetään jollain tavalla täällä mun mielestä sellainen tapa tulla yhteen, mitä ei ole nähty ennen, koska tämä rajaaminen ja tämä pelko, että tämä on mun maapläntti, niin se luo sotia. Se luo armeijoita, koska mun täytyy puolustaa tätä mun maapläntiä ja sotia. Mutta mä uskon, että me löydetään täällä niin kuin joku sellainen tapa, että me pystytään tekemään se sillä tavalla, että hei, tervetuloa, että itse asiassa nyt katsotaankin muuten yhdessä, mitä me voidaan tehdä tämä niin, että meillä on joo tämä maapläntti tässä käytössä, mutta miten me saataisiin tämä yhdessä toimimaan paremmin? Miten me saataisiin tämä kasvattaa vielä enemmän viljaa kuin mitä mä olisin yksin pystynyt? Itse asiassa niin kuin vielä enemmän kuin potenssiin 2. Jotain tämän kaltaista tässä on niin kuin tapahtumassa. Ja se vaatii nimenomaan niin kuin sitä, että Pauli on messissä ja että mä oon messissä, jos nyt puhutaan vaikka meistä kahdesta. Niin sekä että. Ja sitten kun siihen yhdistyy vielä sekin, että toisen ymmärtäminen, että okei, mä oon nyt tämmönen, mä tuun kaikki ne virheineni, mussa on vajavaisuuksia, mä oon epätäydellinen ihminen niin kuin kaikki
me ollaan ja mä pystyn tekemään tämmöistä ja tämmöistä, Pauli, nyt tämän meidän maapläntin eteen. Että, ja mitä sä pystyt tekemään. Ja siis siihen yhdistyy niin valtavan monta hienoa juttua. Ja jotenkin niin kuin, nyt me ollaan valmiita tähän tämän ajanjakson jälkeen, kun me ollaan jotenkin kasvettu nyt tähän. Me on tehty sitä sisäistä työtä varmaan nyt aika lailla harppauksin nyt tässä ajassa, tämän parin kolmen vuoden ajan. Niin nyt jotenkin niin kuin me pystytään tulemaan yhteen just sellaisina, minkälaisiksi me on nyt kasvettu tänä aikana. Niin kuin jokainen meistä. Me on menty jotenkin huikealla tavalla eteenpäin oman tietoisuuden ja hyväksynnän. Ja sitten, että me ei tuomittaisi ketään. Että me ei tuomittaisi ketään oikeasti. Millä alkaa, Susanna, tämä haastattelu aika pikkuhiljaa loppumaan, niin joo. Mikä on se viesti, minkä sä haluat sanottaa Halman tuleville katsojille? Se oli se viesti, sä kysyit sitä etukäteen tossa ja se meni jotenkin niin, mä sulle kirjoitin sen silloin. Nyt mun täytyy anna ihan hakea. Anna sen tulla sydämestä. Joo, se meni jotenkin niin, että et rakasta kaikkea ja kaikkia, mutta kuitenkin oo niinku valmis päästään irti kaikesta. Kiitos, Susanna. Kiitos. Kiitos paljon. Thank you.